Pitkästä aikaa. Moikka taas kaikki. Tästä taas alkaa meidän vlogaaminen normaalisti. Mä rupean nyt just tilaa taksia, mä nappaan Fellun kyytiin. Mä oon käyttänyt tätä aikaisemminkin, tätä paitaa. Näihin sitten samaan sarjaan nämä housut. Voisi olla sitten mieltä, että tää on yökkäri, mutta ainakin mulla on mukavat vaatteet päällä. Joo, nyt en kyllä kävele portaita alas, otan hissin. Ja tähän sisäpuolelle odottaa taksia. Tuolla on niin outo toi sää, se vaihtelee koko ajan, välillä paistaa kunnolla aurinkoa, välillä sataa ihan kaatamalla vettä. Ja mulla on niin sellaiset suortuvat hiukset, musta tuntuu, että nää on jo nyt suortunut, vaikka mä en edes ole ulkona käynyt. Mut niin, mä tiedän, että teitä kiinnostaa ihan hirveästi, miten mun koe meni. Mä siis hain oikeikseen nyt 4. kertaa, kun mun pastilin suussa, älkää ihmetelkö, jos mä syössä jotain. Mutta niin, nyt mä en kerkeä siitä vielä höpöttää, mutta mä lupaan, että mä täällä vlogin jossain vaiheessa avaan tota juttua vähän enemmän. Hello! Moi! Ja. Siis meillä kävi niin hauska juttu äsken Emilian kanssa. Me käveltiin, just noustiin taksista ja oltiin kävelleet tänne näin sisälle. Yksi nainen kävi vaan kuvaamaan meidän jalkoja. Mä katsoin pitkälti, että se niinku kuvaa meitä kännykällä. Sitten se vaan silleen, nyt on niin kauniit jalat, että täytyy ihan ottaa kuva. Mä olin vaan, älä nyt vaan kuvaa mun jalkoja, ei oo kauniit kynnet. Showroomilla. Ja tää on ihan sikakiva. Tosi hieno. Tällaisen tummansinisen Saran jakun. Ja tää hame, tää on varmaan itse myös Sarasta. Jotkut ikivanhat varmaan oikeesti joku 4 vuotta vanhat mulle vaan. Nää on ollut kovalla käytellä. Ja sit säikähtäkö mun ääntä. Mulla on ihan kauheat allergiat tällä hetkellä. Kesä alkanut, kun kämpissä saa mansikoita. Ja Venla on tullut Suomeen. Vihdoin ja viimein. Me ollaan nähty jo muutama kerta tässä, mutta milloin sä tulit? Tyli maanantai. Lauantai mä tulin. Lauantai? Joo. Mä oon ihan päivissä sekas. Ai. Ai ai. Kuiva shampoo ei mun täytyy ostaa sille uusi. No tää loppukin. Mut tämmöset pikkukoot on niin hyviä, että saa laukkuun otettuun mukaan. Täällä on aika paljon porukkaa, mut varmaan just kun tänään on toi ylppäri viikonloppu, että kaikki valmistuu tänne, mä uskon, että just monet saattaa tulla joidenkin ylppäri jatkojen tai niinku ylppäri juhlien jälkeen tänne rinkeille. Oltiin tuossa kämpissä äsken istumassa ja nyt me mennään Venlan luoksi vielä hetkeksi istumaan. Emilialle just jääkahvia. Laitoin tähän semmoista pikakahvijauhetta. Sekoitin sen pieneen määrään kylmää vettä. Sitten mä lisäsin tätä vaniljamaitoa. Mä keitin itselleni peruskahvin.
No niin, ehkä mulla olisi nyt silleen hyvä hetki aikaa vähän höpöttää tosta kokeesta. Jos mä nyt vähän eka pohjustan, koska mä uskon, että sitten tätä tullaan muuten kysymään, niin mä oon siis hakenut nyt 4 kertaa oikikseen. Tää oli siis mun 4. kerta. Mä aika paljon luin vaan kotona, mutta mä koitin myös kirjastossa lukemista sillä viikalla viikolla. Ja se kyllä tuntui ihan kivalta. Fellun kanssa käytiin siellä kirjastossa lukee muutamana päivänä. Mä luin about 8 tuntia päivässä. Muutama päivä oli sellainen, että meni kyllä vähän yli, eli luin jotain yli 10 tuntia. Meni sillä tavalla, että heräsin 6 aamulla ja pääsin vasta joskus 1 yöllä nukkumaan. Tänä vuonna, kun mä olin tehnyt sen kokeen, ja kun mulla jäi siitä aika silleen hyvä fiilis, niin mulla tuli myös vähän sellainen tyhjä olo, että nyt kun tää lukeminen loppui, että mä olin ollut niin intensiivisesti kiinni tossa lukemisessa, että mulla oli ekat muutama päivän kokeen jälkeen, niin oikeesti ikävä sitä lukemista, ja älkää pitikö mua hulloja, mutta mä vähän pläräilin noita kirjoja, ja luin vielä vähän sieltä jotain juttuja, mitä sieltä kokeessa oltiin kysytty. Mut joo, pakko kyllä nyt sanoa, että jännittää ihan sikana noi koetulokset, ja mä en nyt halua hehkuta tietenkään liikaa, että se voi olla niin, että ne koepisteet nousee ja en siltikään pääse, mutta mä yritän valmistautua siihen, että se on sitten elämää se ja sitten mietitään taas asioita uudelleen. Ja jos siellä on muita oikeikseen hakijoita tai jotka on jo oikeiksessa, niin jättäkää kommentti. Saan myös itsekin vertaistukea teistä. Ja tietysti se, kun mä oon jakanut tätä kouluun hakemisprosessia aika avoimesti, niin se on ollut myös tosi stressaavaa ja välillä mä oon kaduttanutkin, että oon tätä jakanut tänne. Mutta sit myös, kun te laitatte kaikki ihania viestejä, niin silloin mä muistan myös, että miksi mä tätä teen. Niin kiitos oikeesti super paljon. Miten se TikTokissa ne kaikki tekee sen silleen? Oh my god, miksi mä en osaa? Miten ne tekee sen? Tiedätkö, kun mä oon niin kuin tän ajan lapsi, että pitää tehdä tällaisen sydän. Niin sen niin kuin, näin. Kun toi pesukone on just päällä, siellä on kaikki veitset, niin mä tällaisen leipäveitsellä nyt leikkaan, mutta no. Smoothie laitetaan siihen ananasta, selleri, kurkku ja kiiviä. Aamiainen saapui, me tilattiin, ei tilattu mitään donitseja, vaan me tilattiin baakelit. Nämä baakelit on ihan super isoja, niin me otettiin Fellun kanssa puoliksi tällainen. Mä en ole ennen maistanut. Tää on siis tällainen joku lohibaakeli. Vili jäi tonne imuroimaan. Siis imuri. Sen imurin nimi on Vili. Ja me lähdetään vähän lyömään palloja. Mennään nyt tohon taligolfiin. Meistä ei oo käynyt siellä ennen, niin ihan kiva käydä testaamassa. Mennään nyt vaan siis rangelle, et me ei mennä kunnolla pelaamaan. Siis mulla on aivan liikaa päällä. Mulla on pitkähihainen tuulitakki. Sit tää muoto kohta vähän pois. Joo. Ei tuo ainakaan kylmä. Mut kun me lähdettiin, niin keskustas oli ihan pilvistä ja tosi viileä. Joo, keskustassa oli tosi kylmä. Joo. Matka oli ihan sika pitkä. Niin oli kyllä. No, mulle ei mennyt kovin vahvasti kyllä tänään, mutta ei se mitään, tää oli vuoden eka kerta, niin ehkä ihan ymmärrettävä. Täytyy nyt alkaa käymään useammin, niin kyllä se siitä. Oli sullakin moni hiililyöntejä siellä. No joo, mutta mä ajattelin, että olisi mennyt paremmin, mutta no. Ette näe yhtäkään lyöntiklippiä. Joo, ette. Ehkä loppukesästä. Me just pohditaan tässä, että jäädäänkö tähän syömään vai mennäänkö sitten keskustaan syömään. Me katsotaan vähän, että mitä täällä olisi tarjolla. Nyt vaan istutaan tässä hetki ja nautitaan tästä lämmöstä. Siis tännehän tuli kunnon helle. Siis tässä pärjäisi topilla ja mulla on toppatakin perun. Mä en saa tätä pois. Tarvittiinkin tulla tähän näin syömään, oli niin kova nälkä. Niin, ja tässä oli ihan hyvät ruuat. Tässä oli kaikkea pizzaa, pastaa, hampari, salaattia. Mä otin kannasensar salaatin. Niin, mut kuulosti hyvältä. Niin, saa nähdä sit kun se tulee. Mä
koska mä otin tän kakkupalasen, niin tää ei ollut kovin hyvä, mutta mä syötin silti kaiken. Se oli ihan ok, mutta jos tuutte tänne, niin ei suositella suklaakakkuun. Näyttää niin hyvältä. On toi pizzakin ihan hyvän näköinen. On, näyttää tosi hyvältä. Oli ihan älyttömän hyvä salaatti ja toi pizzakin oli hyvää. Menee jatkoon, eiks vaan? Joo. Nyt kotiin. Tai me mennä kotiin. Ah niin. Me mennään moikkaa Venlaa ja niin, totta. Joo. Kello on jo 5:30. Kyllä meillä täällä jonkun aikaa mennä. Joo. Emi kattoo tuolla vieressä silleen, mitä hittoa sisko sä teet? Aiheeks mä siellä? Pellu tykkää nykyään koirista. Ei, kun mä tykkään dedystä. Tuumon säädöstä. Paikka siellä, paikka.